22. Kiität kysymys. Oi maamme Suomi, synnyin maa. Marko, mitä vi***a? Me saatiin 100 vitun tilasta. Ei. Me saatiin 100 vitun tilasta. Ei. Me saatiin 100 vitun tilasta. Mitä vittua? Ai, kiitosko joku 100? Joo, vittu heti. On toimiiko? Kyllä se minulla toimii. Nautihan. No way. Ei vi. Ei. Onko lämmintä? On hyvä fiilis. Onko noi ollut noi pärinät päällä tossa koko viime yö? Siis mä en tiedä, onko tullut lämpimänä niin kuin koko ajan? Ei vittu. Mitä Marko? Karket sätis. Housuista vaan luu vettä vaan. Kun täällä tihkuu tätä täällä. Mun kärke tulee chattiin. Niin näyttää tältä. Astu. Tää no joo. Oho! Okay, se oli liukasti minne. Oho! Oikeesti mä liukastuin tyyn varoamaan. Joo, toi olikin vähän oudon näköinen hyppy. Joo, mä en kuvaa tätä ihan hirveen alakulmaan kulmasta. Tää on lämmintä, tää on ihan kuin jäähä. Ei se vaan se on näin. Ei vittu. Siinä on maistiaiset, hei. Jumalauta. Joo. Oh, rommi ystävä. I'll try the Pacarta Negra. Moskatto. Siinä katsotaan alapuolella hintasta senttilitra. Onko tasoa näillä? Mä en kyllä haista tätä näin meidän. Aloite. Yes, please. Thank you. Se on 40%. Very good smell. Ikeni. Thank you. Very good. A little bit smoking. Myyjäkin. Kaksi senttiä takaisin. Otta 2 senttiä ja sanoi, että hyvää ruokaa haluaa ja heitti näin kylläkin. Hyvää ruokaa haluaa! Mä mietin, että kuulis mä väärin, mun oli pakko katsoa teitä, että kuulis teitä. Hyvää ruokaa haluaa juopolle, kiitos. Ei yhtään, mä en kuule yhtään mitään, mä oon niin jumis. Miksi me laitettiin hotelliin, kun mä oltais otettu tänne? Jep. Tää on vähän erinäköinen kuin Kuopio toisessa. On. Siis elikkä, jos te ette ole nähnyt siis myöskään, niin tässä on niinku toimiston suunnittelutilat, kuten näkyy. Mites tuolla alhaalla on? Ja siinä alhaalla on 2 toimistohuonetta lisää. Joo. Täällä on toi striimihuone ja vessatilat kylpyammeella, vai joku se toi poreamme. Kylpyhäi. Joo. Ja ajattele, kun mä asuttais täällä virassa, niin kun me... Kela tämmösiä tiloja, niinku... Missä me oltais tossa voitu... Niin, en mä tiedä. ...nukkua, ei oo. Vähän muutenkin... Hotelli olla. Me oltais aivan täysin voitu tässäkin nukkua, ihan oikeesti. Mitä helvettiä? Siellä joku muusta on vittu hiljaa nyt! Mitä helvettiä? Hei! Vittu nyt! Mitä vittua? En mä tätä meinannut, kun mä sanoin Novikin peli. No joku 14-8 häviöllä. Novikki ihan vitun tiltissä. Jotenkin niinku... Mä unohan se, että mä oon edes hävinnyt matsidekit. Kuinka paljon Novikilla on ilmaa elossa? No... Kyllä mä sanon, kyllä Novikki 7-levun tasonen on. Helposti. Eh 8. Kauankohan siitä on, kun Novikki tippui jostain 2.fessestä suoraan 8, kun se soolokues. Ei siitä edes kauaa. No mut siis, niin. Mut mun mielestä se oli jossain ennen joulua, mä muistan, kun se meni siis soolokuun. Siis mä en rehellisesti tiedä kyllä, koska mä en oo kattonut Novikin gameplayt niin paljon. Ja tällä äijällä on niin iso ego oikeesti. Vaikka se ei oo... Vittu, aina saanut yhtäkään noista elopisteistä. Mä niin vittu pihaan Novikkiä oikeesti. Vittu, mä rupesin vittu ottaa kuvaa vaan.
Koska mun mielestä se olisi ehkä... Mun mielestä Kill Andy. Joo. Joo, Kill Andy, kaikki joo. Samaa mieltä. Joo. Me fakkiri, koska... Joo. Joo, ja mutta... Meri joku. Mä oon samaa mieltä teiltä. Joo. Mä oon samaa mieltä. Joo, kaikilla meni samaan. Sama helppo. Kirja. Joo, no se on joku toinen. Okei, Levo Karge Ile. Pituttaa kuunnella niin ilman musaa noita. Thomas sitä betsää. Max bet, 20 euros. So it's... Wait a second, wait a second. Okay, I'm gonna do fucking fast pitch, fuck it. 3, 3, 3, 2, 2... Oh, hyvin vittu! Ah! Vittu saatana! Hei! Kiklimä, ei kiklimää. Oisti, vitsi teitä harmittaa, että meillä on vaatteet päällä. Vitsi teitä oikeesti. Kelatkaa, kun me ei haluta näitä. Niin, no joo. Niin. Haastattelet muita. Totta. Haastattele. No, kerro vaan. Joo. Niin. Hyvä haastattelu, kiitos tästä, kiitos. Jos se osuu, niin sit se on. Älä... Vai se siihen reikään? Ei se sit reijästä. Oottakaa vaan, me äkkiä vielä avulla. Mäkin avulla. Mitä tölkkiä? Apua! Juhu! Hyvä.